Tervetuloa Sapikkarainen tänään täällä ja niin kuin on otsikosta nähty jo, niin mä oon nostanut vankin, samurain ja sitten vielä vankin CT2 kone. Niin tuossa vankissa on tällä hetkellä 125 lifani ja se on vähän rikki vissiin männärenkas mennyt ja kannentiivistä pitäisi vaihtaa ja tuossa on kanssa pitäisi kannentiivistä vaihtaa ja venttiilit säätää. No tuossa lifanissa on kyllä ollut yhtään puristuksia, että varmaan se männärenkas mennyt tai mitä sillä onkaan mennyt, mutta tossa oli ihan hyvin puristuksia. Tätä mä oon kyllä kerinyt kattoa. Tässä samurit, tähän on kaikki osat tuossa pihalla ja pressun alle laito. Ja nämä kaikki maksaa yhteensä 300 €. Mutta niin halvalla sain nämä. Jos tarjouksen laittaa tää samurai kuntoon ja sitten varaan toi manki ehkä jopa kilpi ja pitäisi vaan saada paperit sen, ei ole papereita. Tosiaan runkonumero. Vähän katsoa, että se ei kunnolla oikein näy siinä. Saa kulunut, että mitä katsoa, mitä sillä voi tehdä. Jos sitä ei saa kilpiin, niin myydä jollekin mökkimopoksi ja laittaa vaikka 125 tai 72. Jos haluaa kilpiin, niin pitäisi ostaa 50 siihen. Että vakioputki mulla on ja kaikkea muuta. Säälää tuossa pihalla. Ja mä ajattelin, että voisi ostaa Samuraihin katesarjan. Muusta oli Vandamotorilla 30 €. Ja just on avaamassa tätä CT2 konetta ja ottanut tollaset tuohon pois siitä. Ja no, muuten tässä mankissa on kyllä sähkö päivittänyt. Täällä on vedetty, pyöritetty yhteistä kuumaliimaa päälle. Ja tokihan se ihan hyvin pitää kuumaliimaa, eipä se vesikäs sinne. Mutta täällä on vittu vedetty poikki ja sitten teipillä kiinni. Ja sitten aluksi ihmettelee, mikä tässä on akku ei toimi, tai siis ei toimi startti ja kaikki nämä. Sitten mä olin, että vittu ei enää se ole kiinni ja sanottiin, että se on akku paskana, mutta ei se ollut paskana, kun laitoin nämä kaikki johon kiinni ja testasin starttia tää relen aksua vaan. Se rele on täällä, niin siitä vaan meidän johtoa sinne startille, niin se vaan naksuu täällä. Sitten kaverilla meni hermo tähän, kun se on ostanut 72 tähän, sitten sekin hajosi ja sitten osti 125 lifanin tähän, niin sekin hajosi, niin sitten se veti. Oli joku tulpanava ja sillä veti tämän magneton kopan paskaksi ja sitten umpion paskaksi. Ja sillä lailla pitää ostaa uusi magneton koppa ja umpio. Kato Vandemotorilta uusi umpio, niin 30. Tämä aika kallis. Sitten paljonhan tollanen, mikä nyt magneton koppa onkaan. Jos on rautaa, niin vois kokeilla hitsata sitä, mutta jos on alumiina tai magnesiumia, niin kuin joku koppa on, niin ei sitä oikein hitsaa. Ei saatana, mä sitten melkein kaadun tähän. Ja jalka tänne samurain väliin. Joku vissi veti vessaan, mutta onko sillä ääne kuuluu sieltä. Mutta ei mulla tässä vissi oikein on muuta. Voisin nyt näyttää tänne pihalle. Te ette nyt toki näe yhtään mitä limpimeen. Niin täällä pressu on vaikka mitä. Kolmenlaista rengasta takaratasta, kolme putkea, tankkia, takasvingiä, jousta, joku 80-luvun tulppa ja sun muuta. Tässä on muuten apikka ja justi on laittanut tänne tämän akkukotelon ja ilmanputsarin. Sain vihdoin tänne ja saatiin töihin nyt toimisakin. Ei mulla tässä varmaan muuta, se olisi nyt moro.